Terve ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideoa. Nyt ollaan Helsingin Malmilla ja Stadisprintissä. Tää on tämmönen kaksosainen sprinttikisa ja tää on tää ensimmäinen osio. Alkoi just sataa jotain tällaisia rakeita tossa, kun oli ottamassa lähtöä, niin vähän meinasi tulla kylmä, mutta ei onneksi tullut kuitenkaan. No K-piste tuli aika äkkiä vastaan, mutta oli silleen aika selkeä väli, niin katsoin, että lähden vaan tästä tätä ulkoilutietä etenemään ja menen tuolta talon vasemmalta puolelta rastille, kun on lyhyempi reitti. Tää oli ihan hyvä polku mennä, että ei hirveästi joutunut hidastelemaan verrattuna johonkin tiehen. Sitten mä vähän ihmettelin rastiympäristöä, että mä en oikein saanut sellaista selkeää hahmotusta, että miten sinne rastille saisi mennä. Ja sitten mä katsoin, että tässä oikein hidasteli ja katsoin, että joo, kyllä tosta saa mennä. Sitten tommonen sujuva leima ja kakkosta kohti. Tässä ajattelin, että vasen on hyvä, kun näytti lyhyemmältä ja ei sillä ole mitään syytä, miksei sieltä lähtisi. Noi kaksi muuta kepsiviivaa on kisan 2. ja 3. viivat, eli toi Petja Ylikylän ja Florian Fritzenin viivat. Itse on toi punainen. No 2. oli selkeä. Sitten 3. oli tommonen väli, että ei tossa sillä mitään kikkailua ollut, että melko suoraviivaisesti pääsi menemään. No tossa oli tommonen pikku kukkula, niin en tiedä, olisiko se ehkä kannattanut tuolta oikealta kiertää, en ole ihan varma. Mutta täältä oli selkeä. Sitten katsoin, että 4 on ihan suora väli, että ei siihenkään mitään muuta kuin vähän vilkasin tuossa tonne vasemmalle, että sinne täytyy lähteä ja lähdin sitten sinne. Sitten tuossa katsoin vähän 5. väliäkin valmiiksi ja no sekin oli ihan selkeä, että ei ollut mitään reitinvalintaa siinäkään, että suoraan vaan melkein kompassisuunnalla sai tämänkin mennä. Vähän piti katsoa, että pääskö tuosta aidan ja pensasaidan välistä tuohon rastille, mutta pääsä siitä. Sitten olisikin ollut jo vähän erilainen väli, jos tuosta ei olisi päässyt. Että jos tuonne olisi vaikka laittanut jollain teipillä kiinni, niin olisi ollut jo ihan hauska väli. No 6. sitten samalla taktiikalla kuin tähänkin mennessä, että viivaa pitkin vaan. Tossakin oli vaan oikeastaan yksi vaihtoehto, mistä tämän väliin voi mennä. Että tähän mennessä ei ollut sillä mitään reitinvalintaa muuta kuin 1. vähän, että mitä polkuja käyttää ja sitten tuohon 2. olisi voinut mennä tuolta oikealta. Tämä oli selkeä. Sitten tonne vaan sillä alle ja rasti näkyy. 7. katsoin, että aika selkeä reitti tarjolla tuossa melko lähellä viivaa, niin en sitten alkanut edes miettiä oikeanpuoleista reittiä, että olisi sieltäkin voinut mennä, mutta olisi se varmaan ollut vähän pidempi. No 8. väliä en jotenkin ihan hirveän hyvin saanut suunniteltua etukäteen. Vaikka tuossa olisi ollut periaatteessa ihan hyvin aikaa, niin tää oli vähän tämmönen ei niin vauhdikas rastilta lähtö. Mutta löysin kuitenkin ton tunnelin tuolta ihan hyvin ja sit ajattelin, että suoraan vaan toiseen tunneliin. Siitä tuli Florian vastaan, lähti minuutin eteen. Sitten katsoin, että tää ei muuten näytä siltä, että tosta saisi mennä. Ja sitten vilkasin karttaa ja katsoin, että oli ihan siinä tommonen pieni olivivihreä kaistale. En huomannut kyllä yhtään karttaa lukiessa ennen kuin vasta sit tuolla, kun ihan tarkisti asian. Siinä oli hylsy lähellä. No sitten 9 oli vaan 1 reikä, mistä tonne rastille pääsee, niin
ei ollut oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin lähteä samaa reittiä takaisin. Ja nyt osasin kiertää Olivin vihreenkin tuosta samaan tien. Löytyy ihan hyvin tää tunneli toisestakin suunnasta ja sit vaan tonne talon kulmaa kohti. Se oli hyvä, kun ties tässä vaiheessa jo, että ei tuolta pihalta pääse muualta ulos, niin ei ollut sillä lailla hirveätä ressiä seuraavaa väliä ajatellen, että ties, että samaa aukkoa pitää tulla kuitenkin takaisin. No tässä sitten vielä tuossa rasti pihalla kuitenkin katsoin, että miten se loppuvälikin pitää mennä, niin siinäkin tarjottiin sitten taas tällaista ihan rastiväliviivan suuntaista isoa tietä oikeastaan rastille asti. Ja se oli aika selkeä taas. Rastivälin loppua mä ehkä ihan puolen sekunnin ajan mietin, että onko siinä jotain vaihtoehtoja, mutta eipä siinä oikeastaan ollut. Sitten siinä pystyy jo vähän miettimään seuraavaakin väliä valmiiksi, kun siinä olikin sitten vähän reitin valintaa. Ajattelin, että lähden sitten seuraavallekin rastille tätä samaa reittiä takaisinpäin ja kierrän tuolta oikealta. Se oli päätetty jo tässä hyvissä ajoin. No mulla oli semmoinen mielikuva tuosta rastista. Sitten tää ei ihan niinku vastannut mun mielikuvia, niin joutui pikkasen tuossa hidastaa ja miettimään, mutta kyllä se lopulta oli oikea rasti, että taisin vaan todeta, että on se tarpeeksi lähellä oikeata kohtaa, että on se oltava oma, että ei tuossa noin lähekkäin vierekkäisissä puskien päädyissä voi olla kahta rastia samassa kisassa. No tuohon 11 mennessä oli ihan hyvin aikaa sitten katsoa toi seuraava välikin kuntoon. Siinä oli periaatteessa oikea vasen valinta, mutta osui kyllä heti omaa silmää toi vasen valinta. Lähin sitten sinne. Tosta vielä talon nurka ohi ja sitten katsoin vielä tosta, että missä toi pusikon reuna, että mistä kohti saa mennä. Ja sitten tässä vielä katsoin seuraavan väli reitin valintaa, että se ei ollut ehkä ihan, tai olin niinku kattonut se jo jossain välissä, mutta sitten vielä varmistin tossa, että joo, kyllä se tuolta vasemmalta on hyvä mennä. Tässä pääsi laittaa ihan vauhtia kyllä, että oli sen verran iso talo ja sitten seuraavalle välillekin oli selkeästi vaan yksi reitin valinta oikeastaan, niin tässä pystyy ihan niin kuin fyysisestikin ainakin jonkin verran ottamaan irti. No ei tässä mitään ihmeitä sitten ollutkaan, että katsoin, että tosta voi ehkä vähän oikaista kulmaa, kun menee tuolta sorakasan läpi ja tosta, ja se oli varmaan ihan hyvä. Sitten katsoin, että joo, tuolla aukiolla taitaa olla jotain niin kuin ylimääräistä. Tai tässä kohtaa huomasin, että tuolla on noin vaalimainokset, niin sitten vähän mietin, että miltä puolelta kierrän ne, mutta tuolta oikealta meni, en tiedä olisiko ollut mitään väliä. Vasemmalta olisi varmaan ollut ihan yhtä lyhyt. Ja 15kin oli aika selkeät kuviot, kun oli vaan toi yksi reitin valinta. Sitten tässä 15 mennessä niin mietin 16 reitin valintaa, kun siinä oli 2 vaihtoehtoa. En oikeastaan vieläkään tiedä, että näistä reitin valinnoista, että mikä olisi paras.
En pystynyt tässä aamupäivän kisassa vertaamaan oikeastaan kovin helposti noihin Petjan valintoihin, kun siltä puuttu vissiin kaikki leimat, niin ei tullut noita rastiväliaikoja ja liveloksikaan ei sit jotenkin anna verrata niitä rastiväliaikoja, tai ainakaan mä en osannut. Tai en tiedä, olisiko tässä ollut parempi mennä oikealta vai vasemmalta, mutta mä nyt menin tuolta oikealta kuitenkin. Ei se ainakaan varmaan paljon huonompi ollut. Varmaan aika tasaiset veikkaisi. Sanokaa kommentteihin, jos olette eri mieltä. No tossa kattelin sitten seuraavaa väliä jo vissiin aika paljon, kun näytti, että olisi aika monta kertaa vilkaissut karttaa, mutta en tiedä mitä mä siitä niin paljon katsoin, kun ei tossa sillä ei ollut niin hirveästi mietittävää kuitenkaan. Ehkä mä vähän varmistelin, että onko tuolla välin lopussa vielä tuolla pihalla jotain esteitä, että miksei voi mennä tosta ensimmäisestä raosta pihalle. Eipä siellä mitään näkynyt. Sieltä löytyi oikea välikkö ja jotenkin missasin ton väliin tosta, niin ei päässyt oikaiseen leikkipaikkaa tuohon rastille, mutta ei siinä varmaan paljon hävinnyt. Sitten 18 oli katsottu jo tuossa hyvissä ajoin, että ei ole taaskaan mitään reitinvalintavaihtoehtoja, niin pelkkää toteutusta vaan suoraa viivaa pitkin. Yllättävän vähän oli kyllä tällä radalla kaiken kaikkiaan noita reitinvalintavaihtoehtoja, että kyllä mä sprintissä toivoisin, että niitä olisi aika paljon enemmän. Se on kuitenkin oikeastaan se koko lajin suola. Mutta kyllä tässä silti sai koko ajan keskittyä ja varsinkin kun koittaa vauhtia pitää, niin jos ei muuta haastetta ole, niin laittaa sitten vain enemmän vauhtia. Tämä piha-alue oli tämmöinen, että täällä joutui kyllä lukee yllättävän paljon karttaa. Vaikka tässäkin oli oikeastaan vaan tämmöistä, että mennään vaan suoraan. No tästä oli sitten hyvä lähteä takaisinpäin, kun oli jo kerran tullut sieltä päin, niin auttoi varmaan vähän vauhdinpidossa tossa. Ja tuolta olisi voinut periaatteessa lähteä heti rastilta tuolta pihalta pois, mutta kyllä tällä välillä oli nopein mennä täältä pihan läpi. Ja siellä näkyykin viimeinen rasti ja sitten vaan loppukirja ja palautumaan kohti iltapäivän kisaa. Siitäkin on video tulossa sitten tässä joku päivä. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja tilatkaa kanava ja nähdään seuraavassa videossa.